Teille esiintyy Keski-Pohjanmaan koulutusyhtymä Kööri Roos. Elikkäs me ollaan Kööri Roopes vuoro ja meitä piti alun perin olla 10 henkiä. Rampi kun me iskeli, niin kokeillaan mennä tällä kokoonpanolla. Voi vaan määrän hei. Joo, määrän. Korkealla taivaalla säteet auringon, mutket päättää käyrät jättää rauta soi. Jätkät siellä päässä vielä leivät saada voi, mut kuinka te saa numero voi. Ei oi, sä jätkän oma kulta, oi, sun lempesi on sulta. Oi, jos sut on saama sulta, ai, se menee. Mukilussa yhdessä jätkät laulaa näin, laulukisat voittaa vaikka välittäin. Lauantaina kääntää aina tulin päin, kun kyynille käy viheltäin. Ei oi, sä jätkän oma kulta, oi, sun lempesi on sulta. Oi, jos sul on saama sulta, ai, se kumenee voi. Saksaa kohti työtön johti ympär maa. Syksy tulee nettiä taas naisia katsastaa. Sitten näitä meidän näitä joskus tanssitaan. Ja kuorossa näin lauletaan. Ei oi, sä jätkät oma kulta. Oi, sun lempesi on sulta. Oi, jos sul on saama sulta. Ai, se kumenee voi. Kokelussa yhdessä jätkät laulaa näin. Laulukisat voitetaan vaikka selvittäin.